Kaunis teeri. Aika tonne kaulaan vielä osunut. Niin saadaan hyvät lihat. Tulin tähän iso suo yli ja kuulin jo aikaisemmin tuolla lintujen ääneä ja hiipii oikein hiljaa tähän suon laitaan. Ja sitten haulikosta otin jo vähän hollille, kun oli semmoinen, kun ne räsähti lentoon tuolta 100 metristä ja ne lenti tuonne suolle. Vaan en liikkunut yhtään enkä ampunut. Se palasi hirveellä vaan hyllä takaisin tänne mettään ja lenti poikittain tuosta ja sai ammuttua tuohon hyvälle linjalle suoraan haulikolla. Se yhdellä laukauksella tippui kuin kivi. Ai että, tästä tulee hyvä reissu. Pari vuotta on tainnut mennä viime reissusta. Tää on oltu Kairassa sille, että meillä on kota ja kamina mukana. Ja täällä sitä taas möllötellään pari vuoden tauon jälkeen. Viime kerralla kun tässä istuttiin, niin piti tehdä pihvit ja perunat, mutta perunat oli jäänyt Ouluun. Mutta tällä kertaa on perunat mukana. Me kannettiin leiri tänään vajaa kilsan päähän autosta. Niin saatiin tuotua puitakin mukana, niin se on helpompi polttaa tuossa. Ja pikkusen ehdittiin käydä töiden jälkeen pyörähtää. Ja Mettohan siellä istui honga tai kelohongan latvasa, mutta 320 sitten kun myöhemmin tarkistettiin. Ja siinä hetkessä molemmat arvioivat, että varmaan ainakin 300 on matka. Ja ei päästy ampumaan siihen paikkaan. Ja karkas se lintu meillä siinä sitten kun mietittiin, että miten tuo suo ylitetään sinne päin. Kun se oli semmonen märkä suo tuossa Kairan reunalla, niin sitten mittauksen jälkeen todettiin se matka. Mutta tässä on ehtinyt vettä virrata, aika kiireinen syksy ollut, niin en ole tämmöisiä yöylireissuja juurikaan ehtinyt tehdä. Yhden kävi Samin kanssa, silloin satoi niin paljon vettä, että kamerat ei ollut mukana. Ja katsotaan miten, ei me nyt tänäänkään hirveästi kuvattu vissiin yhtään mitään, mutta kuvataan vähän fiilistelyä ruoanlaittoa tässä kodassa. Ja huomenna meidän perinteiseksi reissuksi niin on luvattu 15 metriä sekunnissa tuulia, vettä ja loskaa. Niin yöllä on 8 pakkasta, niin katsotaan miten päästään pyytää huomenna. Laitettiin kuvat tuonne suolaan, että meillä on pari kuvaa nyt tuolla suon laidassa tästä jokunen 100 metri, niin aamulla sitten hämärässä varmaan sinne hyökätä. Eikä me tätä nyt ihan rennosti nautita kodan lämmöstä ja katsotaan kauanko puut kestää. Ruvetaan pihvin paistoon. Pihvin paisto, se on just näin. Ei muuta kuin lähdetään renkaalle ja katsotaan miten meillä käy tällä reissulla.
suht valmiina. Haalikko vaan. Meillä on kuvaa tuolla 90 metriä eessä. Näkyy kuvia pari. En minä oo mikään passipyytä. Tylsää homma. Lähetään lompsimaan apeen tyylin tonne märään.